Kaavio, Teitti, Tuomi, 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Vaihto 2-3. Kolme kolme. Neljä kolme. Vaihto 4-4. Viisi neljä. Kuusi neljä. Seitsemän neljä, vasen puoli. Kahdeksan neljä. Yhdeksän neljä.
10-4, eräpallo. Vaihto 50, eräpallo. Erätuomi 11-5. Kenttä 1-15. Pelataan toinen erä, tuomi johtaa 1-0 ja syöttää. Vaihto 1-0. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Kaksi kaksi. Piste. 3-2, vasen puoli. Anteeksi, olet oikeassa. Oikea. Neljä kaksi. Viisi kaksi. Vaihto 3-5.
Pelataan letpallo. 3-5 oikealta. Vaihto 6-3. Seitsemän kolme. Kahdeksan kolme. Vanha. 9-3. Kymmenen kolme, eräpallo. Erä tuomi. 1,5 minuuttia. Kenttä 1-15. Pelataan kolmas erä. Tuomi johtaa erin 2-0 ja syöttää. Kiitos. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Neljä yksi. Viisi yksi.
6-1. Vaihto 2-6. Kolme kuusi. Vaihto 7-3. 4-7. Vaihto 8-4. Piste. 9-4. Out. Vaihto 5-9. Vaihto 10-5, eräottelupallo. Vaihto 6-10, eräottelupallo. Ottelu tuomalle 3-0.